kuvia monilla lappusilla, kopioita kirjojen ja lehtien sivuista, sivuja ajatuksista, 100 pientä todistetta irti päästämisen kyvyn puutteesta. Epätoivoinen haave päivien säilömisestä, pöydillä 100 pientä todistetta. Valokuvia, valokopioita, piirustusta ja tekstiä, kuvia, kirjoitusta, tyhjiä ja täyteen tehtyjä papereita, alleviivauksia, yliviivauksia, ympyröityjä kohtia, pisteitä ja viivoja, suttua, 100 pientä todistetta, pakkomietestä, irti päästämisen kyvyn puutteesta. Epätoivoinen haave päivien säilömisestä, pöydillä 100 pientä todistetta. Luulen laittamani päätäni järjestykseen. Kohtaan ongelmani, siivoan ja sotken. Tavarat kasaantuu tasoille, arkisto paisuu ja vaatii enemmän tilaa. Pöydän keräävä pinta-ala moninkertaistuu, mutta kuorman koko kasvaa. Muistoja, matkamuistoja, muistipanoja, väristyneitä ja kirkkaita dokumentteja, ajatuksia, sotkua, sanoja, kasapapereita,